Kerro mulle, että oot sähkäri, ilman että kerrot mulle, että oot sähkäri. Kerro mulle, että oot sähkäri, ilman että kerrot, että oot sähkäri, part 2. Terve taas. Se olisi perjantai-aamu, kello on 8. Mä oon mun normiduunit hoitanut 4 päivää ja nyt pitäis mennä sitten Riksuun chiptuningille katsoa, mitä se on mulle keksinyt ja aloitella siellä vähän uusia juttuja. Mä ajattelin huomenna lähteä käymään Bimmer-partyllä, niin katsotaan millainen tapahtuma se on nyt parin vuoden jälkeen, kun sitä ei ole järjestetty koronan takia, mutta mennään eka tonne Riksuun käymään ja hoidetaan tää päivä ja käydään autopeseen, niin palataan Riihimäeltä. Palattiinkin autosta. Moni on kysellyt noista, paljon tää kuluttaa tää auto. Paljon tällä ajaa sähköllä, mä en tiedä näkyykö sinne, 34 kilsaa näyttää range nytte. Niin nolla taas toi kulutusmittari ja koitetaan seurailla vähän tänään. 5,6 on näyttänyt, noin. Nyt nollattiin se. Se on nollattu, niin katsotaan mitä tää näyttää. Kun ajellaan tässä Kalajoelle ja Riksuun ja joka paikkaan, niin mitä näyttää sunnuntaina toi kulutuslukema tossa noin. Ja nyt lähdetään Riihimäelle. Kulutuspäivitys. Päästiin Riksuun. 2,6 näyttäisi kulutukseksi Lahti-Riihimäki-väli. Nyt ollaan chiptuningilla, pöllitään vähän se sähköä. Se tulee polkupyörällä töihin. Se on alkanut kuntoilemaan. Laitetaan auto lataukseen ja mennään katsomaan sisälle, mitä on keksinyt. Auto istuu, täällä on viileämpi. Kilpiä hakemaan ja sitten auto pesemään. Kulutuspäivitystä 2,3 litraa näyttäisi olevan kulutus tällä. Melkein kerkesin jo. Mikäs siinä? Melkein kerkesin lähteen, mutta unohtu noin. Eli vielä käydään tuolla ja sit lähdetään hakemaan. Kilpi saatu. Ja sit sen jälkeen kauheita kyytiä autopesuun. Täällä olisi autopesussa. Sitten kun saadaan auto pestyy, niin sitten pitäisi käydä laittaa kuvausvehkeet valmiiksi. Valmiiksi, niin pääsee aamun lähteä. Katsotaan, saako ne tuosta puhdasta tuosta autosta. Puhdastahan siitä taas tuli. Kuvataan tästä semmonen joku pieni, katsotaan minkä laatusta video saa GoProlla, niin kuvataan semmoinen joku pieni fiilistelypätkä. Noin. Kello olisi 6 illalla. Joo. Ja
Auto olisi pesty ja latauksessa ja nyt mä ajattelin mennä syömään ja nukkumaan. Sit saakin lähteä aamulla aikasi liikenteeseen. Nyt olisi auto tankattu, kello on vartti yli 5, eli pitäisi lähteä. Ei kai se auta laittaa kuin hoksasilppuri käyntiin ja lähteä kohti Kalajokea. ABC Viitasaarella vähän evästä hakemassa ja pientä eväspysäkkiä pitämässä. 500 kilsaa olisi tullut ajeltua nytte. Ja mitähän ne näyttää ne kulutuslukemat. Katsotaan tässä. Joo, kiitos tiedosta. 4,9. Huolta. 454 kilsaa ja mikä se nyt on? 4,9. 4,9. Akku on tietenkin loppu taas GoProsta. Tommonen on ollut ajokorkeus nyt. Tää toi nyt on tommonen perus, millä täällä pystyy ajelleen. Hyvä linttamode, jatketaanpas Kalajoelle päin. Kalajoelle päässyt. Täällä on aika paljon porukkaa täällä ABC:llä. Mun piti käydä oikein tuottaa juotavaa, mutta en kyllä jaksanut jonottaa. Tää on ihan täynnä. Lähetään katsoa, miten tuonne alueelle päästään sitten seuraavaksi. Kello on vartti, mä olin ajot vissiin menossa tuolla jossain. Otetaan pari räpsiä sieltä kuvia ja katsotaan minkälainen. Täällä on paljon porukkaa jo hereillä. Makaaks kaikki darrassa jossain mökillä. No niin, kokeillaanpas toisella mikrofonilla. Koira ykkönen kuuluu. Kuvia napsit. Kuumaa. Taisi olla vähän enemmän varjopaikkoja. Ei olisi niin lämmin. Täytyy käydä ottaa tuosta yhdestä T60 pari kuvaa, niin käydään tuossa parkkialueella. Mähän sanoin sulle, Janni, että mene kotiin siellä, kun tuu tänne. Ota lasit pois. En ota. Ota lasit pois. Aivan selvinpä. Ihan selvinpä. Varttimaili tajeltu ja se alkaisi burniskisa. Kello on 20:07. Katsotaan paljon porukkaa tuolla burniskisassa. Siinä osussa on minun tehtävä kuulua.
Tää tulee kyllä YouTubeen tää. Olipas vörtti pestää auto. No niin, toi on ihan mukavaa, kun tunnistetaan tollain noin. Piti hetken matkaa ajaa tähän autoon sitten kuvaamaan. Ja palataan tuot sitten, kun menen tankille. Mut on se ihan hauskaa, kun porukkaa tulee tollaan juttelee ja tunnistaa, niin voi lähteä yksinkin tälleen reissuun. Mutta nyt mä lähden kotiin päin ajaan ja tankille. Joo, yritin tuossa aikaisemmin kuvata tätä autoa, en tiedä näkeekö tässä edes, mutta on niin kuin muutaman tunnin oli parkissa siellä, niin tää on aivan tämmöisessä jossain pölyliassa. Ihan käytännössä turhaan tuli pestyä tää auto. Ja äsken kävin just tankkaamassa ton 35,5 litraa ja 670 kilsaa, niin siitä tulee 5,3 keskikulutukseksi ilman latauksia. Tai no, silloin oli akku täynnä, kun mä lähin kotoota, mutta ei ole muuten ei ole latailtu täällä tällä reissulla. Kuuma oli, väkeä oli ihan älyttömästi. Ja ei mikään hirveän mukava 6 tuntia. Mä kerkesin siellä olla ja mökki pitäisi olla. Ja ehkä ensi vuonna voisi käydä sillä tavalla, että olisi koko viikonloppu. En ole koskaan käynyt aikaisemmin sillä tavalla. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Kiitti, jos jaksoit katsoa loppuun tämän videon. Paina tuosta tilaa-nappulaa, niin jaksaa tehdä lisää taas näitä videoita. Ja palataan taas seuraavan videon merkeissä. Kiitos, moi!